Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Skywarsia. Täällä Hypixelissä IP löytyy tästä. Siinä on IP. Okei, olipas aika lame juttu. Mutta mennään pelin pariin. Katsotaan mikä mappi tulee. Tällainen mappi löytyy, eli mä en tiedä mikä tämän mapin nimi on, mutta katsotaan miten tää peli menee. Joo, no mutta kiitos viime videon mahtavasta palautteesta, mut otettiin tosi hyvin vastaan sen comebackin jälkeen ja mä nautin tästä. 27 likeä ja 3 dislikeä ja se on ollut mitä 3 tuntia tubessa. Että joo, en valita. Okei, okay, good fight. Joo. Ja jos jotain kiinnostaa, mikä päkki tää on, niin tää on Aqua 32. Ja jos jotain tosiaan kiinnostaa, mikä mun fovi on, niin sehän siis on tällä kertaa semmoinen kuin 74. Taksomykkä. Mikke peraa. Okei, eli mä voisin tehdä äkkiä tästä tällaisen combinationin, että mä tiedän, toi on vaan joku ghost-juttu, joka häiritsee hyvin paljon. Toi, mikä tossa pyörii minun ympärilläni. Power 1, power 1. Sitten tulisi power 2 netisti. Syödään skaple. Ja täytetään, että meillä ei ole mitään hätää olla täällä. Vaihdetaan itseasiassa toi noin tohon noin. Ja toi. Tonne noin. Jollain muullakin on sama ongelma, et sille kenki. Mä tiedän, että tässä on lähellä joku. Ota mä vaan heitän tollasen. Okei, ehkä mä vedän tätä strenaa vielä. Ehkä mä en sit syö tuota vieläkään. Tossa on kyllä vikat tyypit, ettei siinä. Voisin ottaa noin arvit tossa, mitä tossa. Mut joo, mulla on aika semi hyvä miekka, sharp kolmonen. En mä sanois, että se huonokaa on, joten. Toi ei oo mikään sun maailman viisain idea. GF. GGGGF. Okei, mä oon ilmeisesti häkkeri, mut joo, nähdään toisen pelin parissa. Joo, nähdään siellä. Ciao, meikäläinen ja tervetuloa toisen matsin pariin. Eli me ollaan mapissa Aegis muistaakseni. Joo, näinpä juuri. Näinpä juuri. Näkyy tossa oikealla palkissa, jos kiinnostaa. Ja joo. Heittääs tohon chestplatein prottu kolmonen ja lähetään midi. Joo, otetaan tosta jotain. Good fights. Tosta. Siitä. Noin. Heittäs noin pois. Syödäs kahplea. Heittää noin päin. Ja no mulla ei oikeastaan oo mitään erikoisia potioneja, joten joudumme välitettävästi pärjäämään nailla.
Mä en yhtään tiedä, mistä päin mä tulin, eli missä mun saari on. Joten joudun valitettavasti nyt rupea etsimään sitä. Koska haluaisin semmoisen kivan jutun nimeltä Sharpness 2. Koska mullahan on siis kaksi Sharpness 1 kivimiekkaa. Miksi mulla on nää hotbarissa, kun mä en tarvitse niitä yhtään mihinkään. Joten mä voisin laittaa sen tilalle vaikka... En tiedä, blokkeja vaikka. Tuolla on mun saari. Okei, no kyllä vaan. YOLO. Heittäis kaikki turhäkkiä tähän johonkin. Siellä tulee joku jätkä. Vois pregapla. Oha, mulla ei ole arvoit, fuck. Bye. GG. Kiitos, kun tosiaan katsoitte tän matsin. Katsotaan monta matsia, mä vielä kuvaan. Saattaa olla yksi tai kaksi tai jotain. Mut se ei ainakaan jäänyt tähän. Eli nähdään seuraavassa matsissa. Eli tosiaan tervetuloa kolmannen matsin pariin. Ja arvatkaa, mitä mä just tajusin. No siis se vika ihan ei ollut mun mikissä. Tai mitään tällaista, vaan se oli kun mulla oli Razer Synapsesta Razer Surrounding päällä. Mulla oli, että se auttaa tosi paljon ja tälleen. Sehän on auttama pelatessa joo. Muuta. Mutta siis tapahtui semmonen juttu, että siitä kuului ihan järkyttävä kohina sieltä taustalta. Kun mä esim. Katoin omaa videota. Joten mä luulen, että mun mikissä on joku vikana. Joten ei siinä ollutkaan, joten mä pidän tätä mikkeä sittenkin. Joo. Mä huomasin se just äsken, kun mä olin silleen hetkinen, sammutanpas Razer Surroundingsin kautta Razer Synapsen kokonaan, niin mitäköhän tapahtuu? Okei, mä just onnistuin tekemään. Missä on Silverfish? Regeneration. Nice. Swiftnessi tohon alle, niin ei jää kukaan, ei kun en jäi kenenkään jalkoihin. Ei. Eikö tää ollut parempi? Protto 3. Mä en ihan varma miten nää menee, mutta mä vähän lottoisin, että ois vähän parempi kuin tää. Mun tää hetkinen. Mut joo. Antakaa teidän vastaus siihen, että onks toi parempi toi... Kumpi noista? Toi. Rot 3 timantti... Ei ku ironi vai timantti ilman mitään enchantteja. Miten mä saan koko ajan ton miekan takasin? Mä en oikein tykkää siitä. Okei, mä oon tällä hetkellä semilovi. Joten mä jätän välistä menemättä midiin, mutta mä teen se silti. Fuck no. Okei. Eli... Taktikoida. Koitti saatan räjäyttää, mutta... Halleluja, mä voitin sen! Halleluja! Halleluja! Mennään vielä neljänteen peliin, herranjumala. Okei, mä onnistuin tossa. Mut joo, nähdään siinä neljännessä pelissä. Ciao.
Ciao ja tervetuloa uuden matsin pariin. Tämä on siis neljäs matsi tälle videolle. Ja jos tykkäätte, jättäkää tykkäys. Ja mietin tossa, että millaisia videoita tykkäisitte katsoa. Mä itse katon niin kuin Skywarsia, just tällaisia 8 minuutin videoita. About Tierolla, Taberilta. Tai jotain vastaavia editoituja klippejä. Mä en tiedä millaisia te haluatte, että millaisia mä rupeen kuvaamaan. Ja niin kuin haluaisitte enemmän Hunger Games, siis Skywarsia. Ja sitten on semmonen mahdollisuus, että kuvaisin pidempiä näitä Skywarsia, että niitäkin on sitten enemmän katsottavaa periaatteessa. Mutta mä tykkään katsoa siis 8-12 minuuttisia videoita niitä, niin kuin mä just taisin mainitakin. Ei ole lievää dementtiä, on aika suurikin. Ei vaan. Leikki sikseen. Ruvetaan keskittymään peliin. Tämä on kuitenkin aika hazardipeli. Eli tässä pitää keskittyä. Paskan marja, että mitä pitää keskittyä, sä voitat vaikka silmät kiinni peli. Joo, että silleen. Mulla on Power V-bovi ainakin mun mielestä. Koska eihän mun mielestä voi saada mitään muuta. Ja mun taustaäänistä sen verran, että jos ne kuuluu, niin älkää antako niitä häiritä. Mun siskot saattaa yleensä vähän olla villä päällä silloin, kun mä kuvaan, joten joo. Tänäänkin oli sadepäivä, niin ne ei oikein päässyt ulos, niin vähän saattaa olla energia. Mut joo, toivottavasti ymmärrätte tälleen. Tälleen. Mistä sen... Atos. No, tuota tänään. Joo. Mutta. Tossa on seuraava tyyppi. Mä muistin, että mulla olisi ollut rodi. Good fight. Tosi good fight. Joo. Mut siis joo. Nyt otetaan tosta rodi. Vai onks mulla sitä? No, alumipalloja. Niitä on vähän helpompi käyttää loppujen lopuksi. Joo. Ja sama mistä tulee jätkä. Mä voitan sen. Siellä on jätkä. Mennään sinne. Ylös siis. Alas siis. Okei, toi oli uutta. Well, fuck no. Hello! Mitäs sulla menee? Joo, no mutta... Katsotaan miten tää peli loppuu. Mulla menee semi hyvin omasta mielestä ainakin. Jaaha. Ihmiset sanoo mun FPS:stä, että niin kun... se ei silleen niin kun tavallaan haittaa ketään, että se on pieni, mut niin kun ei se haittaiskaan, jos se olisi isompi. Ja se oli oikeesti todella kiltisesti sanottu. Mutta siis niin kun... Se mitä Epic joskus sanoi, tiedätte varmaan Epicin, se ei enää tee videoita ollenkaan, joka on vähän surullista. Mun ääni saattoi mennä just sellaiseksi, että se kuulostaa, että mä alan itkeä, mut ei. Tai se kyllä kauhean kaukana olla, se oli hyvä ihminen. Niin niin se sanoi silleen, että niin kun mun videot ei periaatteessa olisi enää mun videoita, ja se ei pystyisi kattoon niitä ollenkaan, jos ne olisi 60 fps, koska se 30 fps suunnilleen, niin se on mun juttu. Kuinka moni muu YouTube tekee sellaisella FPS-video? No, Loto taas. Ehkä niinku yksi mun lisäksi suomalainen. Missä tää jatka pitää? Tuolla! Bye. Hyvin meni. Good fight. GGGF. Joo. Ja mut kiitos kun katsoitte tän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Oho, täällä on Big Tootsi. Kai. Epäilisin, että joku vastaava. Eiku. Mitä se kirjoittaa? No joku täällä on, koska täällä on ihan pirusti pelaajia. Mutta siis totta tosiaan kiitos kun katsoitte. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys.
Ja ei mulla oikeastaan muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi seuraava videosti. Ciao.